Reipasta päivää. Mitä tänään tehdään? Pitäisikö vetää ihan pyörän monologi tänään? Ei nyt sentään. Se on vissi semmonen tapa, että jos on maastopyörävlogaaja, pitää vetää näitä pitkiä vlogeja, kun kertoo asiansa. Tänään on ihan normilenkki poikien kaa. Lähimetsät. Keskuspuistossa Helsingissä. Ja katsotaan vaan mitä kuuluu, eiks vaan? Nyt on niinku tahkoon vähän alle kuukaus. Niinku jännää. Rupee aina tuntuu vähän silleen, että pakko ajaa ihan sikana ja treenaa siihen. Ja sit mulla on se, että 12.6. on mun synttärit. Ja silloin mä ajattelin päivän kunniaksi käydä juoksemassa ton Bodom Trailin. Sen pidemmän, 21 kilsaa, 12, vai mikä se on se puolikas, jos ei luista, 21, olisi kiva, ja siihen mä pyrin. Mutta en ole hirveästi vaan niin maastoon juossut, mähän juoksen paljon, mutta en niinkään pitkää ja vaikeat maastoa. Mutta katsotaan, mennään ekas tapa pojat, mä oon vähän myös. No ja sit semmonen pointti, pitäisikö joskus tehdä video maastopyöräilystä ja allergioista? Nyt mä tarkoitan siitepölyallergioista. Kiinnostaako ketään? Kommentoi ja kerro. Siis kun tää vuosi on siis ilmeisesti ihan järjetön, kun on kyse siitepölystä. Ja mä oon kärsinyt siitä aika paljon. Ja se on oikeesti vaikuttanut niinku tehoon ja motivaatioon. Hei! Hei. Missä kajakki? No, matka. Missä kajakki? Totta. Drömsö Paddler Club on täällä. Kyllä. Joo, mä ilmoittauduin maastopyöräilyn SM-kisoihin, niin Drömsö Paddler Club on. Se on aika kova. Edustajana. Aika kova. Veikkaan, että muita ajat tulossa. Ei oo. Se on Badlar Klubbenista. Kyllä. Boa! Tää hei pojat! Hei pojat hei! Huomane. No tietenkin. Tulipa silmaan sinne. Mikä sulla tilanne? Me on täällä tushu. Kumista puuttuu ilma. Laita sinne ilmaa rannin. Mulla on pomppu ihan. Ei sun tarvitse rafasta kaivaa nyt sun niin. Mutta se tuskin pitää kyllä. No kokeile, älä on negatiivinen. Rafasta on niinku tukea. Kyllä tietysti litkut laitettu viimeksi 3 vuotta sitten. Ei, ei. Keväällä, keväällä. Keväällä. Pidänkö mä sun pyörää pystyssä? Joo, hei pidetään sun pyörää pystyssä. Hierossa vähän niskaa. Mulla on tätä kamomilla yrttiä, mitä voisi korvalehtiin sivellä. Etkä sä vaan tahallaan ajanut johonkin kiveen, kun alkaa tuo eilinen kalja vähän tökkiin, niin saa tänne sun pikku tauon tähän. Olikos pakikin juomassa? Ei. Tää on taksihomma. Ei oo taksihomma. Nyt luoma, nyt etsitään se reikä ja laittaa siihen kamelipaska. Nyt ei luovoita luomana. Me ollaan hyttysten ruoka. Nyt me tehdään yksi. Ei liiku kato mihinkään täällä. Niin no siksi me laitan nyt ilmaa ja sit laitetaan kamelipaska siihen. Noniin. Me laitetaan sinne ilmaa, kun se ei täyty yhtään. Ei, nytkään se ei täyttynyt yhtään. Siis se vedän ossia siihen vai tai mitä? Kamelin paskaa pitäisi löytää se reikä, mutta tuosta niin. Mudasta sitä voi löytää varsinkaan. No saadaan me muta veke. Siellä pysyy ilma. Tuossa on purra, niin putsataan muta pois. Mutta pläni se, että etsitään Luomasen rengasrikko. Me ei saada vanteet rengasta, niin pistetään kamelin paska siihen ja toivotaan parasta ja peltolla pyykkää. Taksihomma. Ei oo taksihomma, älä oot heikko. Älä luovuta. Täällä ei luovuta. Toi on muuten kova idea toi. Tämähän on OG. Tää on, toi on niinku oikeesti, toi on niinku playerin actioni. No tää on just näitä tubeleissa, kun niitä ei saa vantheilta.
Kyllä jostain se ilma vuotaa. Tos, niin sä löysit sen. Mä en ole koskaan käyttänyt näitä. No nyt kuulemme, että tähän susta mies. No nyt se on eka kerta. Kato, toi laittaa sinne. Kamelin paskaa laittaa. Mulla... Hei, tosi kiva, hyvä Tom. Joo. Tom on pumpannut maajoukkueeseen. Niin. Maajoukkue pumppumista. Jotka on kyllä tosi taitava pumppaamaan. Hei. Sä oot kyllä ihminen. Jääkö se siihen nyt? No se pitäisi jää. Näin. Samurai sword. Samurai sword. Nää saa niinku tangon sisään, jos niin haluaa. Samurai short. Ja nää saa niinku tangon sisään. Näkyy, joo. Samurai. Onko kaupallinen? Ei oo itse asiassa kaupallinen yhteistyö, mut näet saa kyllä tosta Mac Carbonista kyllä. Tom on kyllä kovin hapottaja, mitä mä tiedän. Helveti hyvä. Niin. Homma jatkuu. Noin. Palveluista tulee sitten lasku perässä. Toiminimi Joni Luomisen. Taksilla koti. Ha. Mä en tajua mikä tää läppä on, että aina kun lähtee kavereiden kanssa ihan vaan normaalille lenkille ja sitä videokamera mukana, niin aina silloin jolta menee kumi puhki ja se aina tubeles, eikä se irtoa vaan teiltä. Onko sulle käynyt? Tule! Mennä. Täällähän on pyörä eessä! Niin! Toi on se reitti, katos! On kovaa haippia! Eikö mennään se alareitti? On kovaa haippia! Tämmönen lenki tällä kertaa. Vähän arkisempi. Tarviks aina olla niin suurta sanomaa. Mut mulla oli hauskaa. Nyt on kuukaus aikaa Tahko MTB:lle, joten mäkivetoja ynnä muuta sellaista. Oot sä muuten jo ilmoittautunut sinne? Jos et, niin tee se, koska tänä vuonna on ihan kunnon Tahko MTB. Ja sitten oli kiva. Toivottavasti nähdään siellä. Ja hei, ehkä nähdään Bodom Trailissa, jossa harrasta polkujuoksua. Ois kiva nähdä. Mulla on tarroja. Ei siinä mitään. Hei, pistä kanava tilaukseen. Ois tosi kiva. Paina peukkua. Se olisi vielä kivempaa. Ja seuraa muissa medioissa, jos kiinnostaa. Ensi kertaan, se on moro.